Joo, täällä on tämmösen pientä polkua. Täällä on näitä keltaisia merkkejä, niin tietää, että mihin mennään. Välillä on vähän pidempiäkin välejä, että jo. Mutta täällä on hyvä kulkea, kun ei nyt tuu vettäkään taivaalta. Niin ihan mukavaa. Vähän on synkempääkin pilveä tuolla taivaalla, mutta kyllä tässä on hyvin varustauduttu. Tästä on vielä pari kilometriä tonne Siiskukkulalle. Odotan jo innolla, että minkälaisia maisemia sieltä näkee sitten. En oo tosiaan täällä ikinä ennen mennyt täällä päin Lempäällä, että kaikki on periaatteessa mulle ihan uutta. Ja ensimmäinen tämmönen pidempi vaellusreitti oikeastaan, että ton toisen puolen Pirkitan polusta mä oon kyllä kiertänyt, mutta tällä puolella en oo ikinä mennyt. Tää on ihan tämmönen elämysretki.